Tervehystä vaan kaikille ja tervetuloa totuuden etsijöiden hömppäuutisten pariin. Ja semmoinen disclaimeri, että tämä on kuvattu ihan täysin viihteellisessä tarkoituksessa ja merkityksessä. Joo, ihmiset ovat toivoneet ja ihmetelleet, että missä Kate Middleton on, eli tämä Walesin prinsessa. Häntä ei ole edelleenkään nähty missään julkisuudessa todistetusti. Aidosti, että hän olisi elossa ja voisi hyvin. Ja täytyy sanoa tähän alkuun, että mä ihan oikeasti toivon, että hän on elossa, koska hänellä on kumminkin 3 pientä lasta, jotka varmasti jäisi äitiään kaipaamaan, jos hänelle olisi jotakin vakavaa sattunut. Mutta mä oon kuullut tästä nyt erilaisia teorioita ja mä oon seurannut vähän tilannetta, en niin aktiivisesti kuin silloin aiemmin, koska mulla on työkkärin kurssi käynnissä. Vielä jatkuu ensi viikkoon ja sitten mä olisin saanut kurssin suoritettua. Mutta mä nyt voisin vähän yhteen vetää tähän näin, mitä minä nyt mieleltäni muistan. Mulla ei ole nyt jakaa mitään linkkejä tähän aiheeseen liittyen, eikä lähteitä. Mutta minä koostan, mitä minä muistan, tähän nyt yhteen, koska ihmisiä kiinnostaa tämä asia. Te voitte sitten itse etsiä näitä lähteitä ja muita. Okei, no viime kerran, kun minä olen tehnyt Kate Middletonista yhteenvedon, niin tosissaan hänestä tuli pihalle se, tai häneltä tuli pihalle se tekoälyllä tehty syöpävideo, joka on nyt sitten paljastunut kumminkin, että se oli tekoälyllä tehty video. Siitä moni puhuu jo, että se oli tekoälyllä tehty video. Tietenkin en tiedä sitä, onko brittihovi sen avoimesti myöntänyt, todennäköisesti ei. Ja Kateillä ja Williamilla oli myös hääpäivä. Oliko, että ne olivat 13 vuotta ollut naimisissa. Mutta William ei ole uutta kuvaa julkaissut kumminkaan siitä, heidän yhteistä kuvaa heidän sosiaaliseen tähän hovimediaan. Heidän siis yhteiselle Instagram-tilille ei ole muun muassa julkaissut, eli jotakin vanhoja kuvia. Ja siellä oli heidän tästä lapsestakin kuva ja sekin vaikutti vanhalta, eli niistä lapsistakaan ei ole uusia kuvia toimitettu sinne samaiselle tilille. No, päästään nyt siihen, että Katie ei ole edelleenkään nähty hyvinvoivana tai hengissä, ja siitä on jo kulunut yli 100 päivää, kun hänet on viimeksi nähty. Se oli joulupäivänä 25.12.2023 tuolla joulukirkossa perheensä kanssa siellä. Eli se on se viimeisin varma näky, että kaikki on hyvin Kateillä. Joo, mutta sitten niihin teorioihin. Minä olen jopa kuullut, että Kate olisi todistajan suojeluohjelmassa mukana. Eli sen takia häntä ei olisi näkynyt. Eli hän on niin kuin, te voitte sitten miettiä sitä, mitä se tarkoittaa, että jos on todistajan suojeluohjelmassa mukana. Eli hänet voitaisiin ehkä pelata pelistä pois ja hän jatkaa uudella identiteetillä jossain ihan muualla perheensä kanssa elämää tai yksin, en tiedä. Mutta tämmöisen teorian on kuullut. Minä en voi vahvistaa sitä mistään. Mutta tuon sen esille tässä, koska se voi olla mahdollista. Yksi vaihtoehto on se, että hänen kunto on huonontunut niin paljon, että hänen pitää vielä olla kotona. Mutta hänen palaamistaan ei ole vahvistettu yhtään missään vaiheessa, että hän olisi palaamassa työtehtäviin. Ja on jopa huhuttu, että William ei olisi myöskään palaamassa työtehtäviin ollenkaan. Mutta nämä on näitä huhuja, joita emme voi varmistaa. No, edelleenkin kuuluu sitten huhuja, että Kate olisi edelleen siellä sairaalassa koomassa.
Eli hän ei olisi päässyt sieltä kotiin edelleenkään. Eli tilanne olisi se. Eli se oli nyt yksi niistä vaihtoehdoista. Ja sitten on tietenkin tämä kolmas vaihtoehto. Eli Kate olisi jo sitten menehtynyt. Se on myös vaihtoehto. Ja Venäjän, kun Espanjan lehdistö on vihjannut, että brittihovi valmistautuu näihin kertomaan maailmalle nämä uutiset, eli että Kate olisi menehtynyt. Ja on jopa sisäpiiristä huhuttu, eli siellä joku hovissa työskentelevä ihminen olisi sanottu, että siellä valmistaudutaan jo hautajaisiin. En tiedä, onko se sitten Katen osalta tai Charlesin, kuningas Charlesin osalta. Siellä valmistauduttaisiin hautajaisiin. Tämmöisiä huhuja sieltä kuuluu. En tiedä, mikä näistä vaihtoehdoista on se oikea, mutta halusin näin hömppäuutisten parissa kertoa, että tämmöisiä teorioita liikkuu Katesta. Mutta ennen kaikkea toivotaan, että hän olisi elossa ja voisi ihan lastensa takia myös hyvin. Mutta kiitos sulle, kun katsoit tämän jakson hömppäuutisia. Jos sä tykkäät näistä, niin tietenkin kannattaa painaa sitä tykkäyspainiketta. Se on mulle paras signaali, että minkälaisista aiheista te tykkäätte kuunnella ja katsoa ja minkälaista sisältöä meidän totuudenetsijöiden kannattaa tuottaa. Eihän meidän tietenkään kannata semmoista kuvata, mitä te ette halua katsoa vai mitä. Jätä tuohon video alle kommentti, jos oot kuullut Katesta jotakin muuta teoriaa, mitä mä en sanonut tällä videolla. Laita semmoinen kommentti. Tai sitten voit laittaa sen kommenttina, että minkä sä luulet, että mitä Katelle on tapahtunut, missä hän on tällä hetkellä. Ja tietenkin kannattaa totuudenetsijöiden kanava tilata. Meillä on tavoitteena, että me saataisiin pian, voisi olla vaikka tämän vuoden loppuun mennessä, se 10 000 tilaajaa täyteen. Meillä on kohta se 7 000 tilaajaa täynnä. Sitten me voitaisiin järjestää tämmöinen arvonta ehkä, kun saataisiin siitä 10 000 tilaajaa täyteen. Jep, ja tietenkin kannattaa mun Anne Art YouTube-kanava tilata. Sinnekin rupean tekemään sisältöä, niin pysytte mukana, mitä siellä tapahtuu meidän elämässä. Mutta hei, kiitos sulle, kun katsoit videon ja nähdään uusien hömppäuutisten parissa. Hei hei!